Top-Stitch-neula on nimenomaan kehitetty päällitikkauksiin. Siinä on iso neulan silmän reikä tätä vahvaa ylälankaa varten, mutta myös syvä lankaura, joka suojaa lankaa tämmöisen paksun farkkukerroksen läpi vietäessä. Eli vaihdetaan neula. Eli sormiruuvista voit löysätä neulan. Farkun lahkeiden lyhentämisessä käytämme paksua ja vahvaa tikkauslankaa. Alalankana on tavallinen ompelukonelanka, joka on valittu ylälangan värin mukaan. Sitten tarvitsemme Singer Top-Stitch-neuloja. Ja Top-Stitch-neula on tarkoitettu nimenomaan päällitikkaukseen. Ja neulan silmä on suuri ja siinä edessä oleva lankaura on syvä, jolloin se estää sen langan hiertymisen ja katkeilemisen ompelun aikana. Alalankana on puolattu valmiiksi siis tätä normaalia ompelukonelankaa. Langoitetaan sitten ylälanka. Muistathan, että painijalan tulee olla ylhäällä, kun langoitat aina ylälankaa. Ja laitetaan lanka tuonne lankatapille. Viedään ensimmäisistä ohjaimista, tuodaan alas ja tämän jälkeen käännetään ylös ja käsipyörästä vähän itseenpäin, jotta saadaan tuo langan vetäjä näkyviin ja vedettyä lanka sinne oikealta vasemmalle. Sitten alas metallisen ohjaimen taakse ja pieneen ohjaimeen neulatangossa. Neulan langoitin ei ole tarkoitettu tällaisen paksun langan viemiseen neulan silmän läpi, vaan tässä joudutaan käyttämään perinteisesti terävillä saksilla leikataan lanka ja sen jälkeen pujotetaan tuonne neulan silmään. Ja kun tuo neulan silmä on iso, niin silloin myös tämä lanka menee sinne ihan mukavasti. Näin. Ja asetetaan tuo lanka paininjalan alle. Nyt tarvitaan sitten koeompelutilkkua ja kun ommellaan tällaisella yhdistelmällä, että on paksu tikkauslanka ja normaali alalanka, niin langan kireys tulee olemaan hiukan erilainen kuin normaalisti. Tarkistetaan ensin, että suora ommel on valittuna ja piston pituus saa olla siellä aika pitkällä 3-4 välissä, että laitetaan nyt vaikka tuo 3,5. Ommelleveys on 0 ja neula keskiasennossaan. Ja kiristetään tuota ylälangan kireyttä normaalilta väliltä, se on nyt 4, niin tuonne aina 6 asti. Ja tämän jälkeen voidaan sitten tehdä koeompelu. Ja tehdään koeompelu mielellään myös sitten tälle farkkukankaalle ja tehdään se myös paksulle 3-4-kertaiselle kankaalle, jotta sitten varmistutaan siitä, että se on vähän samantyyppinen nyt tuo päärme kuin tulevassa housun lahkeessa. Ja jos siitä vanhasta lyhennettävästä farkunlahkeesta on jäänyt se päärme ja kangasta aikaiseksi leikattu pois, niin voi tehdä kokeilun siihen. Näin. Ja tarkistetaan ompelujälki. Päällipuolelta näyttää siistiltä, pitkä on, tuo piston pituus on sopivan pitkä ja täältä takapuolelta näyttää myös hyvältä. Eli jos se ylälanka on liian löysä, niin se tekee tänne alapuolelle lankalenkkejä. Ja silloin tulee ylälankaa kiristää vielä hiukan lisää. Mutta nyt tämä itse asiassa kireys 6 näyttää toimivan erinomaisesti tälle materiaalille. Ja näin sitten voit lähteä tekemään lahkeen lyhennykset
paksulla tikkauslangalla.